Tervetuloa takaisin tänne urheiluleiden Game Night Studiolle Helsingin kasinolle. Jyrki Aho ja Sakke Lindfors, Samuelin kanssa vähän kävitte peliä ennakkoa tuossa äsken. Ja nyt siellä Tappara johtaa sitten 0-1, niin Sakke, mille peli näytti? No, peli näytti just siltä, mitä kaavailtiin, että Tappara oli valmiimpi pelaamaan ja kun oli pelejä alla tässä lähihistoriassa, niin pystyi pelaamaan paremmin niin sanottua sitä omaa peliä, että pystyi pelaamaan keskialoja tiukkaa ja siitä kääntää peliä. Ja sitten erikoistilanne pelaaminen, että sai aiheutettu yhden jäähyn ja siitä Nick Bailey räiväytti sieltä viivalta, vaikka Kärpät on sen kattonut kuinka monta kertaa videolta, niin ei pysty pelaamaan sitä pois. Mitäs Jyrki näet nyt, että siis Tappara aika hyvin pystynyt puolustamaan Kärpiä vastaan, ettei niitä hirveän hyviä paikkoja Kärpille tullut? No joo, tietysti vähän miten niitä paikkoja lasketaan. Että se missä Tappara onnistui, ne onnistui kieltämättä siinä trappin pelaamisessa silloin kun ne oli siinä trappivaiheessa. Eli ne pystyi tavallaan rikkoa sitä Kärppien rytmiä, että ne Kärpät ei päässyt oikein kunnon vauhdeilla. Mutta sitten koko ajan se on kuitenkin äärimmäisen vaarallinen se Kärppien hyökkäyspelaaminen. Ne tulee sieltä ja siinä pitää Tappara niin kuin trappin pelaamisessa tavallaan se ensimmäisen jätkenkin pitää olla valmiudessa tulla sinne allepäin koko ajan. Että tulee esimerkiksi syöttölaita ja sitten on keskikaistalla mies menossa, että jos siihen tulee, niin koitetaan rakentaa sitä 2-1, että kyllä niin kuin Kärpätkin tavallaan pelasi ja silti ne sai suora hyökkäyspaikkoja, mikä siinä on muutama tuli Humlille tavallaan, siihen keskelle tuli hyvä paikka, sitten tuli tavallaan sieltä tuli Donskoin laukaus, josta sitten Keränen hakkasi sitä reboundia sieltä, että se kertoo kuitenkin, että miten vaarallinen suora hyökkäysjoukkue tuo Kärpät niin kuin on koko ajan. Tietysti sitten pitää sanoa myös Tappara, että Tappara loi kanssa erittäin hyvin tuossa kuitenkin paikkoja, että meikäläisen laskuopin mukaan omalla kategorialla ne paikat meni kuitenkin sitten 6-6. No, miten Sakke, maalivahtipeli, kumpi veskari siellä nyt vaikutti sun mielestä vähän herkemmältä? No kyllähän molemmat tietenkin, minun mielestä taas, kyllähän Tappara löi laadukkaampia paikkoja, että Karhun otti pari loistavaa game saveä ja ehkä sitä kautta, mitä justi Jykä sanoi, että Kärpät sai muutamia paikkoja, niin Metsola vähän pompotteli kiekkoja eteen, niin kuin hänellä on ollut tapana, että sitä kautta Kärpät sai siitä pari laatupaikkaa ihan sen takia, kun maalivahti esimerkiksi sen Donskoin kiekon torjui siihen eteensä. Palataan tähän peliin kohta, mutta nyt keskustellaan seuraavaksi pikkusen plussista, niin Jyrki, teillä runkosarjassa sijoitus oli 6 ja playoffeihin menitte, mutta Lukko nyt sitten kuitenkin oli lopulta parempi, niin minkälainen maku tästä kaudesta sulle jäi? No kyllä mä oon kauttaaltaan mielettömän tyytyväinen siitä, miten paljon me ollaan menty organisaatiotasolla eteenpäin, miten paljon me ollaan menty niin kuin semmoisessa arkityössä siellä organisaation puolella, siellä toimistolla niin kuin viety ammattimaiseen suuntaan meidän toimintaa tuolla ja tietysti sitten totta kai siihen liittyy myös se pelaaminen, että pelaaminen meni eteenpäin, harjoittelu on mennyt eteenpäin, tai oikeastaan sanotaan, että harjoittelu on mennyt eteenpäin ja sitä kautta se pelaaminen on mennyt eteenpäin. Ja olen äärimmäisen tyytyväinen myös siitä, että miten tiiviiksi tuo meidän joukkue tänä vuonna tuossa kuitenkin kauden aikana muodostuu, että siellä rupesi olemaan niin kuin niitä oikeanlaisia joukkuepelaamisen elementtejä, oikeanlaista välittämistä, että kauteen pitää olla tyytyväinen ja tietysti sitten taas kun mennään playoffeihin, niin meillä oli oikeastaan siinä neljännessä pelissä, niin meillä oli se oma mahdollisuutemme pistää niin kuin Lukko tosi ahtaalle ja sitä ei oikeastaan pystytty käyttämään. Meillä oli kolmannessa erässä siinä neljännessä pelissä, niin meillä oli hyviä paikkoja viedä se peli eteenpäin, mutta sitten vastustaja otti maalivahin pois ja sai se ainoan paikkansa siinä ja sitten taas jatkoajalla kävi miten kävi. Että näin pienistä asioista se on kiinni, että playoffeissahan se menee niin, että ei sitä tavallaan, että kumpi hallitsee, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Totta kai sitten niin kuin pitkässä juoksussa silläkin rupeaa olemaan väliä, mutta kuitenkin ne hetket siellä playoff-peleissä siellä sisällä, niin ne on niitä oleellisia, että miten niistä selvitään ja isketäänkö niistä maali vai kolahtaako omissa vai pystytäänkö ne hoitaa tyylikkäästi pois. No miten sitten ensi kautta ajatellen, niin miten lähdette nyt rakentamaan joukkoa, että kuinka paljon joukkoa muuttuu? No kyllä se pikkasen liikaa tavallaan muuttuu tuossa, että joudutaan niin kuin rakentaa tavallaan taas uudestaan, mutta kuitenkin pitää muistaa, että kyllä meillä kuitenkin on niin kuin pysyvyyttä, että emme ihan nollasta lähdetä liikkeelle, että meillä jatkaa tiettyjä pelaajia kuitenkin tuossa joukkueessa ja sitä kautta heidän ympärilleen ruvetaan rakentamaan sitten sitä uutta runkoa ja varmaan sieltä pikkuhiljaa tulee meiltäkin uutisia, että vaikka nyt on näitä lähteneitä pelaajia uutisoinut muut seurat, niin nyt varmaan rupeaa pikkuhiljaa tulee myös meiltä niitä, että myös meillekin on niitä tulijoita.
No sitten Sakke, milläs IFK sinusta nyt näyttää, kun Blues sijoittui IFK edelle sarjataulukossa ja Jokerit lähtee nyt sinne KHL, niin minkälainen tämä asetelma nyt on, että Blues ja IFK, onko pikkuvelisuhde? No, en mä näe enää, että se on yhtään isoveli-pikkuvelisuhde, että Blues näytti tänä vuonna, se oli pääkaupunkiseudun ykkösjoukkue ja sillä hyvällä taistelulla, mikä se ansaitsikin sen paikkansa ja pystyi pelaamaan sekä Jokereita että IFK:ta vastaan loistavia pelejä kotona sekä vieraissa, että yleensähän se on vähän ollut plussi, että vieraissa on ollut vaikeampaa, mutta nyt pelasi loistavasti molempia vastaan vieressä ja haki voittoja, että ei missään nimessä mikään pikkuveli enää. Mites Jyrki, ensi kaudella nyt sitten teillä IFK:ta vastaan on nyt tämä kauden pääpeli niin kuin periaatteessa paikallisottelu, niin kuinka iso lataus noin IFK-peleihin tulee olemaan? No, aina ne paikallisottelut, niissä on oma suolansa niin sanotusti, että kyllä on niin kuin mielettömän mukava lähteä ja sitten itse vielä mä ajattelen tätä Nurensöödin kaduhallia, niin mä ajattelen, että se on niin kuin se jäähalli. Se on niin kuin mun mielestä kaikista paras paikka mennä pelaamaan niitä vieraspelejä. Siellä on upea yleisö, siellä on katsomot lähellä, siellä on tiivis tunnelma, että niin kuin on, sinne on aina mukava mennä. Sinne on aina ollut mukava mennä niin kauan kuin itse on liigassa ollut ja ei se helppo paikka missään nimessä ole, mutta mukava paikka se on ja haasteellinen paikka ja siitä koitetaan ammentaa energiaa ja totta kai sitten myös kotiotteluihin, niin toivoo, että siellä alkaa yleisömäärät kutosella, koska meillä on kanssa Parona-areena, niin se on semmoinen areena, jossa on ihmisiä, rupeaa olemaan ja saadaan kiinnostusta vielä entisestään lisättyä tuota meidän seuraa kohta, niin siellä on kanssa mahtava meininki. Miten sinusta nyt plussin valmentajana tuntuu tietenkin varmaan hyvälle, että olitte pääkaupunkiseudun ykkösjoukkue tällä kaudella, mutta miten sä nyt näkisit, että IFK ja Jokerit tulee, varsinkin niin kuin IFK nyt, Jokerit lähtee KHL, mutta IFK ensi kautta ajatellen, miten tulee kehittää omaa toimintaansa? No en voi sitä päättää, enkä voi rupea arvostelemaan, mitä sillä toisten pitää. Meillä on ihan tarpeeksi tekemistä tässä oman seuran kehittämisessä ja sen toiminnan tekemisessä niin kuin entistä paremmaksi ja silleen, että siinä on kestävää kehitystä. Että kyllä me koitetaan keskittyä siihen omaan tekemiseen ja varmaan nyt tietysti sinne tulee uusi päävalmentaja ja sitä kautta niin varmaan HIFK haluaa olla entistä parempi taas sitten ensi vuonna. Onko sillä mitään merkitystä, että Blues sijoittuu IFK edelle sarjataulukossa? Onko sinulle mitään merkitystä henkilökohtaisesti? No totta kai sillä on kaikilla tämmöisillä asioilla merkitystä, että mun mielestä kaikista mukavinta olisi, että oltaisiin siellä, että siellä olisi mahdollisimman monta joukkuetta siellä alapuolella, koska se kertoo sitten, varsinkin pitkässä juoksussa, kertoo siitä, myös siitä seuran toiminnan tasosta, että silloin jos joukkueet rupeaa olemaan siellä kuuden sakissa runkosarjassa vuodesta toiseen, se kertoo myös siitä, että se organisaatio ottaa semmoisia oikeanlaisia askeleita ja se kertoo, että siellä tehdään asioita oikein ja tarkoittaa myös sitä, että siellä on taloudessa tämmöiset asiat on niin kuin hyvällä mallilla, koska sitten taas pystytään investoimaan entistä laadukkaampiin pelaajiin ja sillä matkalla me tässä ollaan, että sitä toivoo, että me vaan pystytään koko ajan kehittämään ja meillä on tänä vuonnakin iso lista asioita, joita meidän pitää vielä viedä seuraavalle tasolle tuolla Espoossa. Mielenkiintoinen keskustelu, mutta pompataan nyt vielä tähän otteluun, siis Tappara johtaa nyt siis 0-1, niin Sakke, mitä Kärppiä nyt sitten pitää tehdä, että pystyy nyt ainakin tasoittamaan ottelun? No kyllähän toi trappi pitää purkaa ja joko saada hyvillä päätykiekoilla sinne ja päästä sinne irtokiekkoihin tai sitten pitkillä hyökkäyksillä aiheuttaa Tapparalle jäähyä ja sitä kautta erikoistilanteesta tehdä niitä maaleja, mutta nyt tässä ensimmäisessä erässä mä en nähnyt oikein Kärpiltä sellaisia tyypillisiä pitkiä hyökkäyksiä sitten kun he pääsivät tuonne hyökkäysalueelle, että Tappara siinäkin sai pelattua miehen pois kiekosta ja sitä kautta käännettyä peliä. Miten Jyrki uskot, jääkö Tappara nyt pikkusen passiivisemmaksi eka erää ajatellen vai jatkaako ihan samalla lailla, mitä on nyt tähän asti pelannut? No, mä uskon, että he pyrkii jatkaa samalla tavalla. Tietysti siinä on, totta kai Tapparallakin on se, että ne tulee myös riistopelille, tulee ylhäältä karvaamaan ja siinä kyllä pitää olla sitten, että siinä heti ottelun alkupuolella, että sinne tuli semmoinen tilanne, että siellä menikin kaksi karvaajaa ohite tavallaan sitä pelistä ja sitten sieltä lähtee kyllä kärppäpakki heti mukaan siihen hyökkäykseen, että hirveä merkitys on, että mitä siellä tehdään niin kuin tavallaan siellä niin kuin riistopelissä, eli siellä vastustajan hyökkäysalueella karvauksessa, keskialueella karvauksessa, miten se peli täytetään, että miten se tavallaan se puolustaminen onnistuu siinä matkan varrella,
koska siitä tulee sitten ne, että minkälaisia tilanteita tulee sinne omiin. Ja siinä oli just tämäkin tilanne, mistä se yksi tuommoinen pieni, että kaksi miestä pelasi itsensä ulos, niin sitten sieltä tulikin jo paikkaa heti kärpille siellä, ja se johtui siitä taas, että se täyttöpelaaminen, kun miehiä meni ulos, niin siinä oli niin kuin liikaa tavallaan tilaa ja liikaa väljyyttä sitten siellä omassa päässä. Okei. Näillä teemoilla jatkamme sitten pelin seuraamista täällä kasinolla, ja voit tulla vaikka paikan päälle seuraamaan ottelua kanssamme. Nyt siis Tappara johtaa 0-1.